Mitenkä tätä myllyä ajettiin, kun en enää muista? Joku koputtaa tuolta nyt, en jaksa. Jos siellä on jotain asiaa sisällä, mutta en tiedä mitään. En muka siellä koputtaa. Tuolta meni virrat päälle, joo. Tuo oli pensahana. Viiskytäkilsaa kritiissä. Käsin ehkä tuoretta pensaa hakki. En tiedä starttako täällä. Tarjotaan sitä tonne pensapumpulle ja... Kello on lähtökö tämä käänti. Tältä pensaa. Onko se nyt se? Yleisessä on vähän ollut aina ekastartissa. Antaisko tuonne yhden squirtin kaksi ja kokeillahan mitä se sanoo. No onks mulla myös tuo kaasuvaijeri nuljaisen. Tuolta rupeaa sitä ottamaan. Nyt on vappala. Sehän lupa. Check, check. Mikkitestit ja räksällä eka ajelut. Riittääkö tuo piuho, pitääkö se ottaa yläkautta tuo kypärän mikki piuho, kun itse istuu niin alhaalla. Räksäkauden starttiin.
Viime kesän pensolla on tehty mittani. Toivottavasti pääsen tuohon tankille. ABC. All right. Ai että. Olen sitä tuos odottanut tätä räksäkauden starttia. V2 soundeja ja räksän vääntöä. Tuolta ajettiin vilikkuja ja jarrutkin toimii. Se on positiivista. Otin vielä sähköikkunan, mutta en tiedä tarvis, katsotaan täällä päällä, kun täällähän on 6 astetta lämmintä. Mulla saattaa tulla jopa kuumampi, pitää ottaa ikkunasta lämmitys pois, ettei tule hiki. Räksä toimii niin kuin ei olisi ollutkaan parkissa. Yllätyin ihan mitenkä hyvin lähti käyntiin, kun en puljannut nyt edes uusia bensoja siihen. On syksyn bensat täällä saattaa vähän nykiä, kun ne ei ole välttämättä säilynyt, mutta nythän tässä ensimmäisen kerran kunnolla kuuluu, että miten tämä mikrofoni ihan härpäke toimii. Mulla on niinku Intercomin kaverina tuolla toinen puomimikki, mikä ottaa toiselta puolta kypärää minun höpinöitä kuin Intercomi. Ja sitten on siinä stereomikissä niin toinen pikku mikki, mikä on Senan tarramikki, niin tuolta oikein korvan juurella kaiuttimen kanssa, niin sinne pitäisi tulla sitten musiikit tai navigoinnit. Ne ei ole nyt päällä, kun minä eka ajelulla lähin, niin kuuntelen vaan tätä räksää. Pyöräänet saattaa jäädä jonnissorti stereona semmoiselta, kun ne on kypärästä, kun se ottaa sekä puomimikki tuosta leukasuojalta että tuota korvalta tuota moottoriääntä, mutta intercomi äänet jää niinku toiseen kanavaan ja omat höpinät pääasiassa toiseen kanavaan. Ne ei varmaan kypärässä niin voimakkaasti tuonne korvalle asti mene. Tai kypärästä menee siis toi 3.5 plugi tuonne InstaX3 kameran mikkiadapteriin, että ei tuu viivettä ääniin, vaan niitten pitäisi tulla kyllä näistä kypärän mikityksistä piuhaa pitkin niin kuin reaaliajassa, niin sitä ei tarvi säätää sitten muuta kuin korkeintaan jos volyymitasoa. Ja tällä hetkellä mulla taisi olla siinä niin, että se on ihan 0 desibelillä, että ei ole mitään. Jos on liian ärtsyt, niin sit sitä pitää tota, jos se klippaa, niin säätää vähemmän herkäksi tota kameran ulkoisen mikin ottoa. Ai että. Onpa kyllä kivaa lennellä taas räksellä.
monen kuun tauon jälkeen. Lortto tuntuisi toimiva ihan ok. Ei ole yhtä kertaa kiukutellut mitään. Mulla on tankki ehkä puolilla vanhaa bensaa nytte. Tää ajella tohon AP:selle tankille ensin. Ensi töiksi, että saapi tuoretta mehua tonne koneelle. Kyllä tämä on niinku räksäkauden avauspäiväksi, niin nätti keli on. Kuraa lentää, mutta mitä sitten? Tässä on kuin vettä vaan. No siis kiiras torstai tässä 2024 mennessä. Tämä pääsiäinen olikin aika ajoissa, kun kuukierto meni niin, että joulun jälkeen oli se eka täyskuu heti ennen uutta vuotta. Niin tämähän se nyt on neljäs tällä viikolla. Joten vietämme pääsiäislomaa. Sen verran pitää olla uskovainen, että lomalle pääsee. Uskon pääsiäislomiin. Nätit pyhät vaan kaikille ja pidetään toisistamme huolta. Ajellaan niin, että suojelusenkelit pysyy mukaan. Ei ruveta hurjastelemaan liikoja. Nyt alkaa räksä selvästi lämmetä, kun tyhjäkäynti nousi sille, että ei enää laske sitä tuonne. Onpas täällä ruuhka. Mihinkähän sitä suikkasi? Sama kanssa on mennä tähän jonnoon ja ihmetellä tässä. Tänne. Vähän mulla on liikaa ehkä päällä, kun täällä on jo 7 astetta hellettä vai 6. Pialle ja lähtö tööttäs.
siltä se kura tälläkin. Vielä tulee hiihtäjiä vastaan. Tuleehän täällä muitakin vastaan, mopo.
was nice. Emilia, I'm coming home. And you'll say...